No, onks valmis? Tässä olisi sitten tämmönen jakso 2 ja sitten yritetään tehdä joku random talo ja tehdä jotain ruokafarmeja ja sellaista. Joo. Niin mikä olisi hyvä paikka muuttaa jonnekin? Joo, mä tiedän, semmonen kiva, missä on rannalla on rantakodin. Semmonen, missä on paljon tasasta maata. Ei kun, no niin ehkä. Semmonen, että on semmonen perus paakkimetsä siinä perässä ja sitten merta ehkä siinä edessä ja se biitsi, joka elättäisi. Joo, mä keräsin tästä ihan hyvän verran puuta. Niin. Joo. Mä otin jo meidän kamat totsisaalta. Onko hyvä? Heitetään sahusta näitä tyhjät blokit, eiks niin? Niin joo, tossa. Lähetään sit. Oota. Tuolla oli aavikkoa, niin tuolla nämä sinne, se näyttää melkein rannalta. Sama asia, hyvä. Tullut taas tuommoista paksua metsää. Hei lehmä! Tapas. Siellä on zombikin. Tapas sekin. Mitä se droppas? En mä tiedä, jotain hallusinaatioita. Sekin on lehmiä. Tarvitaan safkaa. Niin minne sä lähit? No, mä oon tässä aavikon rajalta tässä. Niin siinä. Nyt lähdetään tonne päin. Niinku... Ei nyt tonne mettään, mutta tonne aavikolle. Joo, no aavikolla onkin niin hauska asua. Se metsä on muuta, jos mä yli. Tuolla heti. Tuolla on niinku tämmönen hieno... Mikä tää? Vuoristo, niin. No sinne päin. Se juokset hitaasti. Mä oikein halunnut tulla näitä ruokia. No ei tänne niin hienot näytäkään, kun mennään siellä on lunta. Ei se Tuolla. No jos jonnekin tähän vaikka joku alkeellinen talo. Jänis. Onks sulla ruokaa? Ei tähän osuisi millään. Vois itse yrittää. Hei, tossa on ruokaa. Toi on niin valtava laskettu. Tänne nyt satana. Joo, Raw Rabbit. Ruoka. Ai jaa, nice. Tää näyttää aika hienolta. Possu. Tähän talo tähän niinku jyrkänteellä olisiko? Ja missä sä oot? Mitäs niinku ylhäällä? Missä sä oot tässä? Mä menin... Tää näyttää niin jännältä. Siellä on laavaa. Missä sä oot? No mä menin tän jyrkänteen yli. Täällä on... Täällä. Tänne. Täällä on lihaa ja expaa. Täällä on... Niin kuin mä tapoin possu. Putoilupossuja. No tehdäänkö tähän? Oho. Vois. Ja sit vois tehdä hienosti silleen... kerroksia. Vitsit tää näyttää hienolta, kun toi laakso on metsää. Joo, tehdään tähän. Tää on kiva paikka. Tätä ei viitti kauheasti tänne puit, vois niinku oota. Niin, tai tonne alas vois niinku nojottaa pois ja sit. Tehdään silleen, että niinku käytetään näitä puit hyväksemme, että jatketaan niistä, että niistä tulee tämmönen yhtenäinen seinä tavallaan. Joo, mä otan tästä niinku osan tästä puusta pois, sillä ettei puolet. Et sais vähän lisää materiaalia ja enemmän tilaa. No, okei. Mä menen tuolta jostain alhaalta tai kauempaa tekee, että ei viitti pilata tätä meidän ympäristöä, mistä lähdet. Jos tohon tulis vaikka kulma. No en mä nyt... No eiku joo, onhan siinä aika paljon juttuja.
Oisit pistänyt jotain workbenchia tai juttuja tähän. No ne on muuta. Hattaan tampuun ne tuoset. Tää on aika, ei oo oikein resurssiystävällinen tää meidän talodesign. Design. Joo, on vähän kallis tehdä, mutta ihan kiva. Aha. Vielä vähän synkkä, mutta laitetaan sitten jotain niinku ikkunoita. Sinne meni yksi stack jo. Mitä sulla oli niin paljon, jos te hakkasit ihan kivasti? No. Nyt tee ovi johonkin hyvään paikkaan. Eiku, mennään. Joo, tehdään... Heis! Saaks tästä jotain? Ei tosta saa. Tää on lattia niinku... Tehdään lattia kivestä. Joo. No, sitten tähän tulee ikkuna. Ai jaa! Hei, vois tehdä muuten eri puusta jonkun oven, kun tähän saa kuulemma erilaisia ovia. Ai joo, niin. Mä kuulin. Tehdään Dark Oak Wood. Joo. Mikä jännä. Näyttääkin jännältä. Ai ja sit näissä on eri tekstuja. Ja sit mä sain 3 ovea. Toi näyttää niinku sisäovelta, niinku sisätilaa. No niin. Onks mä hiekkaa? Tuossa oli aavikko jossain. Pistetään tähän ikkunaan tämmönen verho. Mitä? Toi näyttää niin jännältä. Katso tota ikkunaa ja pistin siihen verhot. Verhot? Niin, teoriassa. Miksei Noin. käytännössä? Ne roikkuu tosta tuolla. Mä tuun katsomaan. Joo, sitten vois tehdä lisää soppaa. Mutta millä me eletään sienisopalla ja vittu? Joo. Ja sit vois tehdä laatikkoja. Eka dumpataan kaikki tonne. Ivan, please, noi ovet on aika hirveet. Mitä? Mikä hirveet? Ja sitten otetaan kaikki tarpeellinen. Pari mushroom steftä. Toi on valmis, noin pitäis kokata. Tossa on sulle steftä. No miksi sä rikoit? Hatsju! Suoraan äänestä sen vähän ulos. Tippus tonne yksi. Lasia. Jahas. Jep. Etsit. Niin ja sit... Mikä toi lentävä juttu tuolla on? Niin on. Eikö sä näe? Tossa on joku lentävä platformi. missä Joo, on- näen. En mä tiedä. Tosti varmaan. Niin, sit olisi hyvä saada myös jotain sänkyjä. Chest. Tuolla on laavaa. Niin noin piti kokata, mut kun sulla on toi varattuna. Mikä on Rough Rabbit? Omena. Vittu, sä otat kaikki mun
Mä otan näitä kypsenä. No ehkä mä otin kaikki kypsemättömät. Joo. Raat. Niin. No come on, et sä tarvii noin paljon lasia. Riittääks nyt toi määrä mitä sun nyt on? Joo. Joo, eli sit tosta viimeinen. Rabbit. Koket rabbit. Me yleensä tarvitaan sängyt. Ei me nyt heti Se varma et sä uskallat. Kiitos kysymästä. No joo. Kusetusdiili. Niin. Meillähän on kunnon... Kato nyt tätäkin. Bleh. Kohtuullinen lisää. Bleh. Nam, ruskeata puuta. Ok. Me vähän jäätiin jälkeen aikataulusta. Ei tehty oikein mitään farmeja. Vois Ei, mut vois niinku olla pistetään tähän nopeuttaa tää työ. joku tiedätte. view-farmi. Ei kun Voi ei me katto saada. vuotaa. Vuotaako? Oho. Sataaks siellä? Joo. Joo, jep. Onks meillä rautaa? Meillä ei ole mitään rautaa. Ei me oo tehty oikein mitään. No me voidaan kasvattaa noita bambujuttuja ainakin. Ei pysty, kun meillä on vettä. Ai nekin tarvii vettä. Miksi kaikki tarvii vettä? Kusetusta. Niin, no. Lähdetään tästä maailman kaivaa. No joo, me ollaan vuoren päällä, sä lähet kaivaa. Ihan sama. Samalla tavalla se pitäisi mun mielestä resursseja olla. Ota siinä ekstra pikaksen. Otetaan koska... Hei. Torch. Tosta. Hakkuita koko rahalla. Fakkuita. Tarviiks paljon Mitä? hakkuita? Fakkuja. En tarkkaasti. Mitä toi on? Mä kuulin Endermanin. Joo. Mitä? No, tulispas joku muu ala kohta. Joo, meillä on tuskin mitään. Mulla on miekka ja paljon juttuja. Hei, se on graniittia. Jep. Vois ihan läpällä kerätä. Ja se, Varmaan hienolta näyttää. Kun se on tasaista. Paljon sulla on torcheja vielä? 32. Joo, hyvä, mulla on 8. Otitko sä ruokaa paljon mukaan? No yksi kana ja omena. Mä mun noihin pistää kokkautumaan juttuja. Kuinkahan syvällä tällä tämä on? Kaalia. Pitkästä aikaa löytyy jotain ylös.
Onks sulla paljon levelejä? 4. Joo. Yes. Wow. What is this? Diorite. Joo. Mitä sä nyt tulit kaivaa? Upsis. No kiitos kun mun sisällä meni. Se kuulostaa pahalta. Joo, jatka sä vaan kaivamista. Eikö mä saisin ehkä vielä tuolla? Onks sun nyt hakkuja paljon? Joo. Ei mulla yksi on. Kuulen hämääkin täällä puolella. Täällä suunnassa. Se on ihan mun nenän edessä. Tässä on dungeoni. Tai jotain. Tässä on paljon verkkoja varoa lättiä kaadut sinne. Mennään sisään. Eihän tuo shit. Au. Kiitos. Tää on hieno homma. Täältä voi tulla mitä resursseja. Sieltä voi tulla meloneja. Niitä on aina kiva kasvattaa. Meidän pitää nyt vaan... Siellä on kuulemma spawneri tai jotain. Jos tuossa seitti on noin paljon. on se. Paljon tää video on tallentanut. 17. Vittu aika menee nopeasti. Niinpä. Me taas ei tekee mitään oikein. Kyllä mä nyt jotain saa tehdä, se on niin pudottaa sisään. Kultaa. Ironia. No kun meiltä... Kuoleeks sinne? Ei. Kuolee. Mut kun ne on poisonous. Tule auttamaan sieltä oikein jaahattele. Sä kuolet. Ei kuole, se loppuu hetken päästä. Mä katon sivusta kun sä kuolet. Sul jäi yksi heltti tai jotain. Ei. Mä kerään näitä treille. Shit. Varo täällä on lamaa. Joo. Nyt on kiva, kun löytyy ironia ja kultaa. Creeper! Kuole. Posaatas. Räjähdä. Au. Ai. Mä pelkään lyödä sua. Siksi mä en oikein tuu auttaa. Noin nyt meitä eristetty tuolta. Mä pelästyin. Sieltä tulee joku lepakko. Toskin orolta. Joo, älä mättä nyt toiseen suuntaan, siellä on niinkö noita. Kuule niin paljon hämähäkkiä. Hyi. Mä teen Iron Pickin tässä näin tota. Acquire hardware. Mäkin haluan achievementteja. Sä. Rämpäsit ihan täysin. Pusitekki. Ei! No ota siitä. Kiitos. No. Mitäs täältä löytyy? Sieltä löytyy kuolemaa. Säämättä. Varo oikealle puolellas. Tai jotain. Se varmaan lagaa. Älä lagaa enää. Noin. Tuolla on kultaa tuolla toisella puolella. Siellä on paljon graniittia vielä. Ai joo. Laavaakin. Mihin me edes käytetään näitä reilejä? Ei näitä varmaan tarvii mihinkään. Vielä. Shit. No niin.
Hyvä. Kuolit sä? Joo. Varo tulos skeletoni tuolla noin. Vois hypätä tonne alle. Ehkä en kuitenkaan. No mennään tästä. Ei, kun täältä Ristis. portaat. Täällä Aha. on rauhallista. Muistathan sä vielä missä se meidän juttu on? Pikkubeissi. Se uuni. Uuni. Juu, varmaan. Pitää alkaa mennä lopettamaan taas. Jahas. Aika varmaan 20 minuuttia. Joo, lähdetään tästä nyt takas sinne, niin jatketaan doraamasta. Joo. Siinä löysinpäs paljon ironia rautaa. Eikö siis, mistä me tänne tultiin niinku? Ai ihan ylös. Niin. No otetaan sitten tästä näin mukaan. Noin. Niin. Mistä me tultiin? Tää ehkä. Ei ku... Se oli tästä, kun me peitettiin näitä hämähäkkiittuja. Good luck going back. Ihan salaa oli jostain tästä pudotus. Kuole. Joo, mä tapoin ne maailman. Tuo kasvaa ruohoa. Ja Siellä on vihaisia hämäkkäitä. mitä ihmettä, mistä? Tultiko täältä? Pistä toi kiinni. En mä tiedä mistä me tultiin. Tästä. Ei kun tossa on joku reikä. Missä? Reikä? Ei kun ei se oo. Tänne sit jäätiin. Ei jäätä. Löysiks? En. Come on, kyllä nyt on pakko löytää joku uloskäynti. Pääsy juttu. Nope, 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 nope. Mitä siellä on? Mä ajattelin. What? Improvisaatio nyt. Joo, mä katon, että löytyyks mitään. Hei, mä löysin jotain. Mä löysin sun käytävän. Tuo. Hei! Ei, mä löysin tän! Yes! Mitä? Tässä on hämähäkki. Tää oli erittäin sekava. Mitä? Niinpä. Ok. No joo, päästään tonne ylös ainakin. Vois syödä hämähäkkiä. Pidät vaan pohjassa. Niin pidänkin. Nonni. Eli joo, tässä oli tää toinen jakso. Ei niinku saatu nyt farmeja aikaiseksi, mutta ne on sit varmaan Niinpä. seuraava jakso varten. Ei tulkani. Onks toi tommonen pelottava tappajakani? Ei, se on semmoinen mistä saa ruokaa. Ok. Okei, joo. Joo. Eli tässä on siis tämmönen. Juu.